kaveri nappas tuossa kiinni. Saapa nähdä minkälainen jätkälle sieltä tulee. Se jonkun kokoinen onko vielä siinä. Oh, siellä meni. Joo. Kuhan nyt toi sonni myötä. Siellä läisti. Mä katsotaan videokuvaa tavallaan. Joo. Se on aivan tuossa. Kohta posaa. Tuossa mennä. Lisää siimaa. Sinne meni. On vasta 3 minuuttia ollut kiinni. Joo. Saa nähdä riittää kohta, mulla on aika lopuus. No, kohta tärähtää taas. Ja se siitä näyttää vähän väsyvä. Nyt tuolla hyvin lähellä. Se jonkun kokoinen kuin vapaa aivan noin kenkässä. No. Sieltähän tulee oikein hai sieltä. Evääkin näkyy. Oho. Toria vetkäli. Nyt tempo. Oi, kunnon kokoinen. Nyt alkaa olemaan väsy. Ja uudestaan vähän mennä kauemmas itse, että kaveri saa kalastella rauhassa. Siinäpä se läiski.
Semmonen. Et oo kuvaa ihan. Todistusaineistoa on. Tulee ottaa vähän mittaa. Joo. Näksääkö? Mulla on kamera käessä. Mulla on täällä kamera. Joo. Joo, mä voin vaihtaa, antaa sulle tää kuvaankin sitten täältä videokuvaan. Sitä lähempää vaan, nyt on parempi. Mä en tiedä pistää kans vähän loitommalle tuota, kun näin lähellä ollaan, niin... Kylläpä käsiin väpää jää itellä nyt. Heittovapaa käsi alko nyt tärissä. Se on 104 senttiä, oli 314 kiloa. Semmonen. Kohtaa vielä tuolla kamera. Joo. Oh. Nyt ne nousee niin kuin oli luvan eilen. Joo. Ui sinne. Tuo se luotto jo vahtii kyllä laittaa tuommoinen kalan takaa. Joo. Niin en kyllä olisi laittaa. En ole vielä yhtä saanut nimittäin. Kiitoksia. Ei mitään.